Viime porukka, Radio Arkala ja Martti Laine, päästetään tästä eteenpäin sitten jatkamaan ohi. Ole hyvä, Martti. Sinne takariviin. Onko mitään äänentoistoa vai? 1, 2, 3, nyt on masina pois päältä ja nyt on päältä. Se olisi tämän laitettu. No niin, aloitellaan tässä. On aika paljon näyttä tätä materiaalia. Mä hyppäsen siinä sitten ylitse, kun näen, että te pitkästytte, mutta sitä on siinä varmuuden vuoksi. Mun nimi on Martti, OH2PH, ja me ollaan Ollin kanssa näitä iltapäivän esiintyjä. Me ollaan vähän jaettu tämä homma niin, että Olli puhuu niin kuin eteläisen pallonpuoliskon ja minä tämän pohjoisen pallonpuoliskon. Mä oon tietysti erittäin ylpeä, että mä saan tämmöisen aiheen juuri täällä esittää oikeastaan ensimmäistä kertaa, koska tämä Radio Arkala ei ole kovin kaukana täältä. Kuka on muuten ajanut Radio Arkalan ohi? Melkein kaikki. Se on ehkä nyt ollut vähän hiljaiseloa siellä, mutta silloin aktiivisena vuosina ihan pitkältä ulkomaalta. Muistan semmoinen 3-8 tunnin sijasta, jolla oli elämässä toive, että hän kerran pääsisi vorkkimaan Arkalan asemalle. Mulla oli samanlainen toive kerran päästä vorkkimaan Tunisia, että niin ne toiveet voi mennä sekaisin. Arkalan tarina on aika uniikki. Se on tullut tietyn vaiheen loppuun ja se on kiva niin kuin tässä kohtaa pitää jonkunlainen inventaario. Moni kysyy, että mikä se Radio Arkala on, onko se suomalainen radioamatööri kerho? No sitä se ei missään tapauksessa ole. Ei ole kerholla jäseniä, eikä ole mitään näitä tyypillisiä kerhoasioita. Ei se ole myöskään mikään työpaikkakerho, vaikka kaikki jäsenet on suurin piirtein elektroniikkateollisuuden palveluksessa tai ollut joskus palveluksessa. Se onkin ehkä se viisasten kivi ja se, mikä on ilo tälle porukalle esittää, että se onkin vaan niin kuin projekti, jonka samanhenkiset on perustanut ja päättänyt sen projektin puitteissa toimia tietyn aikajanan. Se on hyvin erikoinen projekti. Sillä täytyy tietysti hankkia asematunnuksia muita niin kuin kerhoille yleensä. Mutta se oli vain yksi projekti, jolla oli alku ja loppu. Ja sillä me tässä halutaan ilmoittaa. Se ei ole missään tapauksessa niin kuin kilpailuprojekti, niin kuin moni odottaa. Se ehkä näkyvin osa on ollut kilpailussa, vaan se oli hyvin monitahoinen ja moniulotteinen projekti. Siihen liittyy paljon radioamatööri hommissa käytettävää tekniikkaa ja sen edelleen kehittämistä ja niin edelleen. Mikä on niin kuin erityistä, ja moni kysyy, että miksi Arkala, Radio Arkalassa on C:llä kirjoitettu tämä K, mikä on tässä, joka näkyy tässä Kuusamotien varressa, jos ajatte. Niin tämä aloitettiin tämä projekti sillä tavalla, ei niin kuin kerhoprojektina, vaan niin, että sille tehtiin niin kuin tämmöinen työnomainen, projektinomainen niin kuin aloitus, jossa kehitettiin sille niin kuin tavoitteet ja arvot ja
ja tuota strategiat ja kaikki ihan niin kuin missä tahansa, voisiko sanoa ammatillisessa projektissa. Siinä oli partnerit mukana, tämmöinen tuota, kommunikaatiotoimisto, ihan ammatillinen. Ja käytettiin noin viikko aikaa, kun luotiin tämä projekti. Siinä yhteydessä, kun mainosmiehet tuli luomaan tätä omaa imagoa, niin sanoi, että tuolla koolla ei kyllä pitkälle pötkitä. Sanoin, haluatte muuttakaa ainakin se KC, koska maailmanlaajat lähestytte, niin Arkala on niin kuin liian tuota kulmikas sanottava. Tässä on näitä asioita, mitä mä ajattelin käydä lävitse ja tuota mennään niitä yksi kerrallaan, ne liittyy tietyllä tavalla kaikki toisiinsa. Tämä listan loppupuolella on nimenomaan Australian hallitukselle paljon pohdittavaa, koska siellä luotiin myöskin tämmöinen virtuaalinen radiomateritoiminta, joka on hyvin pitkään suunniteltu ja esitelty IARUlle niin uudeksi radiomaterin luokat. Siitä mä käytän lopussa aika tavalla aikaa. Se on niin kuin, se oli radio alkaa niin kuin pelastakaa planeetta projekti, koska me todettiin, että radiomateritoiminta nimenomaan nuorien kohdalla on tulossa tiensä päähän, eli loppuun. Aika dramaattisia asioita, mitkä tässä tulee esille. No, yleensä yrittää tehdä jotain, mikä on mahdollista, ainakin tuossa aikaan niin kuin mahdollisimman hyvän lopputuloksen. Ja nämä oli niitä asioita, joita lähdettiin siellä käyttämään hyväksi silloin, kun se strategia suunniteltiin. Kaikki on pohjoisessa paljon vaikeampaa kuin etelässä. Sen takia se päämaja on niin kuin Oulussa, vaikka mikä nyt kauhean pohjoisessa, mutta kuitenkin jäätä ja lunta haluttiin siihen imakoon tuoda niin kuin merkittävästi. Tämä radiomateriaalien kilpailutoiminta monestakin syystä valittiin siihen sen takia, mutta on hyvä teidän kaikkien ymmärtää, että kilpailutoiminnassa on yksi hyvä puoli. Se on se, että kilpailussa on aina alku ja loppu. Monessa radiomateriaalien toiminnassa on tyypillistä, että se jatkuu elämän läpi ja sillä on monen tyyppisiä sivuraiteita, mutta tämä on yksi niitä asioita, jossa sillä projekti on aina loppu. Se alkaa niin kuin lauantai-aamuna ja se loppuu aina sunnuntai-iltaan. Silloin voi vapautua muuhun elämään ja inventoida, miten se kilpailu meni, mikä sehän meni hyvin ja huonosti. Tämä otettiin semmoisessa keihään kärjeksi, joka on ehkä näkyvin osa tätä Radio Arkalan projektia. Kaikessa, mitä tehdään, haluttiin niin kuin käyttää telekommunikaatiota ja ammatillista lähestymistapaa päästä niihin tavoitteisiin. Todettiin vain, että tämä porukka on niin kuin telekommunikaation ammattilaisia monelta eri vinkkeliltä, sitä kannattaa niin kuin hyödyntää. Sitten viimeisenä tietysti, joka tässä jo sanoi, kaikki pitää tehdä nuorten ehdoilla. Jos sinä papat toisilleen vaan puuhastelee, niin eihän sitä niin kuin maailmassa yhtään eteenpäin. Kaikissa asioissa niin kuin haluttiin tehdä se niin, että se jotenkin tukee nuorisotoimintaa. Tässä on näitä drivereita, mä en niitä käy kovin yksityiskohtaisesti läpi, mutta ne on teidän kaikkein hyvä ymmärtää, koska ne on olemassa, ne on niitä, joiden päälle meidän täytyy mitä tahansa me tästä eteenpäin tehdä, niin yrittää niin kuin rakentaa. Erityisesti Suomella pienenä maana on tämmöinen, niin kuin toisessa pykälässä sanotaan, tämmöinen perinteinen osaamispohja. Meidän jo näistä teollisista saavutuksista johtuen, niin meidän radiomateritoiminta laskeutui niin otolliselle maaperälle, koska me ollaan jo kansana niin tämmöisiä telekommunikaatiopuuhastelijoita. Tässä myöskin haluttiin olla aika avoimia siellä toiseksi viimeinen pykälä kertoo, että mitä tahansa tehdään, niin se jaetaan avoimesti, eikä yritä sillä tavalla niin kuin kähmiä niitä projekteja itselle tai omalle porukalle. Mikä oli tärkeintä ja miksi oltiin myöskin Oulussa, oli se, että silloin kun tämä projekti saavuttaa sellaiset mittasuhteet, että siitä voi olla jotain hyötyä niin kuin opetusmaailmalle, erityisesti Oulun yliopistolle, joka oli yhteistyöpartneri, niin ne pyritään siellä hyödyntämään. Tämä oli sitten ehkä uusi tässä toiminnassa. Kilpailu yleensä on aina semmoisia yhden miehen punneruksia, jossa yksi ihminen yrittää tehdä se tekniikan, sen kilpailuaseman, sen kilpailusuorituksen ja kaikki asiat niin kuin yksinään. Ja tässä ajatuksessa ajateltiin, että tässä on pakko tulla niin kuin kaksi eri dimensiota. On se suorittaja, se yksilö,
plus sitten koko tämä tiimi, niin kummankin täytyy saada siitä oma hyvän olon tunne ja jollain tavalla voittaa tai pärjätä. Sillä luotti jopa oman logo tälle Harkalan nuorisotiimille, joka oli tämä kilpailutiimi. Ja siinä sitä paljon tuotu esille, mutta siinä on se, mihin päädyttiin, kun mietittiin tämmöistä profiilia. Tässä tiimistä, tiimikuva alkuaikoina, niin siinä oli kaksi dimensiota, jotka otettiin huomioon. Yksi oli sen tiimin tai tämän projektin niin kuin määrä on enintään 10 kappaletta, 10 suomalaista radioamatööriä. Ja niistä 5 täytyy kaikkina ajaksena olla nuoria. Ei voi olla niin kuin 6 vanhaa, vaan silloin täytyy niin kuin päästä toista päästä vanhaksi niin kuin levolle ja ottaa nuoria niin kuin lisää. Ja se on hyvä balanssi näissä projekteissa, koska täytyy aina muistaa, kenen ehdoilla tai kelle näitä projekteja tehdään. Se on toteutunut koko tänä aikana. Tietysti nämä nuoret, aluksi oli 25 vuotta ne nuoren ikäraja, mutta niin kuin IA-edussakin niistä nostetaan aina puoli vuodelta ja loppuaikana se oli jo 30, että taas menee jo pikkusen ylikin, koska nämä nuoret kasvaa ihan normaali kalenterin mukaisesti. Siinä on se nuoriso siipi vähän niin kuin oikealla. Tämä formula-konsepti, joka siellä täällä on noussut, niin se on ehkä tavallaan syytä niin kuin ymmärtää. Siellä on yksi englanninkielinen lause tuolla ylhäällä, mikä pätee tähän radiohommaan, on se, että eihän tämä radiohommassa, kilpailuhommassa pärjääminen niin kuin liittyy mihinkään yhteen attribuuttiin, on että iso antenni tai on iso teho tai iso jotakin, vaan se on se kokonaispaketti, mikä siellä ratkaisee. Se on otollinen maaperä tämmöiselle ryhmälle, koska se valitsee keskuudesta tyypillisesti jonkun niin kuin kuljettajan niin kuin formulapuolellakin. Sitten sen kuljettajan taakse asettuu suuri haalarijoukko, joka hoitaa kaikki asiat, mitä se kuljettaja tarvitsee. Logistiikan, tekniikan, rahoituksen, kuljetukset ja kaikki. Näin se pyrkii niin kuin toimimaan. Voidaan vapauttaa. Tässä dimensiossa arkaan toiminta tätä kuljettaja vaan tekemään sitä omaa strategiansa ja vaan korkkimaan kohdista päämääränsä. Tämä on tämä Formula 1, joka ei mitenkään liity tietenkään Formula 1 autoiluun, vaan se on vaan yleensä niin kuin apteekin resepti numero 1, jolla pyritään pääsemään niin kuin päämääriin. Mutta tietysti Formula 1 sopii suomalaisen ajatusmaailman oikein hyvin, koska kaikki formula-elementit sopii suoraan tähän, mitä on näissä projekteissa toteutettu. Tässä kohtaa voi sanoa, että Leijalla on tietyllä tavalla aika korkealla perinteisten arvojen niin kuin rajapailla, mutta ehkä mä oon pyrkinyt teille tässä kohtaa niin kuin luomaan semmoisen ajatuksen, mikä Radio Arkalalla oli niin kuin syntyessä. Näin jälkikäteen ajatellen se on erittäin hauska aikaa, kun jokaisella on niin kuin oma tehtävänsä, jokainen tiiminä suorittaa sitä. Kaikilla on Ei vain niin kuin radioamatöörin kilpailussa, vaan jokaisella projektilla on alku ja loppu, ja niitä valvotaan, niin että tulee varmasti asetettuihin päähän. Tämä on aika uutta ja erityisesti ennen kokematonta, kun se sovelletaan niin radioamatöörin toimintaan. Jos puhutaan muutama sana tästä kilpailusta, joka oli se keihään kärki, siis rakennamme teknologiaa osaamista, matemaattista ymmärtämistä kaikkea niin kuin radioamatööritoiminnan ehdolla ja sitä mitataan niin kuin kilpailutoiminnassa. Tämä ehkä on sellainen kuva, joka mä tähän valitsin sen takia, että tässä on helppo ymmärtää toi sininen pallero niin kuin kertoo se, missä me niin kuin elämme. Ja tuolla ylhäällä niin vasemmalla se kertoo niin kuin mikä on meidän niin kuin status, mikä on meidän niin kuin menneisyys. Ja sitten me päätettiin, että me ei niin kuin kilpailla tavallaan onnen olotilaan, kun ei kilpaile ketään vastaan, ei tuota vastakkainasettelua kenenkään muiden kanssa. Vaan me päätettiin, että me laitetaan meidän referenssiasema, rakennetaan tänne Atsoreille käyttäen näitä osaamiselementtejä. Se on niin kuin tavallaan niin kuin autotehdas, viedään maasta toiseen, niin viedään kaikki elementit täältä Oulusta sinne Atsoreille, joka on tunnetusti Euroopan paras niin kuin radiopaikka.
Ja sitten kun ne on saatu sinne rakennettua, niin meillä on tämmöinen sisäinen vastakkainasettelu, jossa tämä Oulun laboratorio kilpailee tämmöistä omaa niin kuin mittapistettään vasten. Jos joku tämän ymmärsi, niin silloin voisi antaa aplodin niin kuin esitelmät sieltä. Eli tämä Oulussa oleva Arkala-asema, kaikki ne hienouksineen, siirrettiin teknologisesti tänne Atsoreille, joka sitä muodostui, niin tuossa sanotaan Records Baseline. Sieltä tulee se pohja, jota täällä pohjoisessa niin kuin tavoitellaan, koska se on niin otollinen paikka Euroopassa, jos jopa suurin piirtein paras paikka siellä. Eli me kilpailtiin niin kuin tämä porukka täällä Arkalassa tämän teknologian ja osaamisen tukeman omaa porukkaa vasten tuolla Atsoreilla. Se on muuten onnellista kilpailla omaa tiimiä vasten. Ei ole mitään pahaa mieltä, jos häviää, niin sitä puhutaan, miksi nyt hävittiin omalle porukalle, jos voitetaan, niin juhlat on joka tapauksessa niin kotona, niin kuin sanoin. Aika erikoinen konsepti. Mutta tämä kertoo... Eli te olette ymmärtäneet mun jutun. Se meni niin pitkälle se suunnitelma, että luotiin niin kuin tavoitteet silloin, kun se alkoi 2006, niin miten tämä Oulun niin kuin tulostaso kehittyy sitä Atsoreita vastaan. Ja joka vuosi sitten katsottiin, että me päästään. Meidän tavoite tällä kilpailumielessä, joka oli tämä keihäänkärki, oli se, että siihen me lopetetaan, kun me ollaan tämä ihmehärveli täällä Arkalla saatu siihen tilaan, kooltaan teknologian osanne täällä, että me voitetaan oma asema Atsoreilla, joka on niin parhaassa paikassa Euroopassa. Tämä on aika onnellinen tila, koska me ei tarvitse välittää kenestäkään muista Euroopassa mitään, koska meillä oli tällainen tulostavoite. Mä en tässä tule ihan tarkkaan teille kertomaan, miten tämä kaikki sitten meni näiden vuosien aikana. Mutta voin sanoa, että tässä kilpailumaailmassa on 12 Euroopan ennätystä erilaisissa luokissa, erilaisissa kilpailuissa ja niin edelleen. Se loppui se tilanne siihen, että 11 Euroopan ennätystä oli Atsoreilla ja vain yksi Arkalassa. Se oli tietysti kauhean onnellinen tilanne, että ainakin Arkala yhdessä lajissa, yhdessä kilpailussa edelleen tämän teknologiansa ja suuruutensa turvin pystyi kaatamaan tämän referenssiaseman. Se päivä oli aika tavalla onnellinen. Näin ironisesti voisi sanoa 2015, joka oli meidän niin kuin lopettamisvuosi, jonka tulokset muuten ilmestyi eilen, jos oli huomasit paksua, niin Euroopan voittaja on täältä pohjoisesta meidän asema. Ja vasta kolmosena on niin kuin Arkala, Atsori-kampia. Siis siinäkin kohtaa kävi niin, että tämmöinen maailmanmestaruuden monen alueen kilpailu pystyttiin tätä Pohjolasta voittamaan tämän porukan toimesta tätä hirveätä rakennelmaa kohtaa sieltä Atsoreilta. Katsotaan näitä asioita, mitä tähän tarvittiin, että tämmöinen asetelma, tämmöinen projekti saatiin vietyä onnistuksen loppuun. Kaikkihan on todella niin kuin vaikeampaa täällä Pohjolassa. On nämä olosuhteet, kelit on aivan surkeat verrattuna jo Etelä-Suomeen. Me ollaan niin kuin joka mittarilla mitattuna, niin tässä tapauksessa Oulun suunnassa, jossa se asema sattuu olemaan, puhumattakaan Kemistä tai vielä pohjoisemmasta. Me ollaan periaatteessa niin kuin joka dimensiolla niin kuin vastassa näitä etelän etuja. On meillä pari sitten, mitkä te kaikki itse tiedätte, niin talvisaikaan yli navan sellaiset kelit, jotka muun muassa auttoi tässä 2015 voitossa. Siinä te olette onnellisia, koska teidän yläpandit on auki vaan täällä, ja ne eivät tästä Vaasaa etelään, että ne ei kukaan edes kuule, mitä te siellä toimitte ja yläpandilla. Mutta kuitenkin kaikki tällä me haluttiin korostaa, että elämä on vaikeaa täällä pohjoisessa. Moni siitä, kun ajoisit Arkalan ohitse, niin moni sitten huomasi tämän
hirveän vehkeä. Moni ei tänä päivänä ymmärrä, mitä nämä ukot oikein sillä niin tarkoitti. Ei ne ukot välttämättä ihan itsekään ymmärrä, mitä vaikka siinä näin paljon tehtiin. Se oli tosi iso rakennelma. Se on ehkä hyvä teille selostaa, koska siinä on niin moni näistä arkalan dimensioista toteutettu. Yksi on se, että nämä nuoret, jotka tässä oli mukana, jotka halusivat pärjätä ja olla niin kuin parhaita, niin tämä on äärimmäinen motivaatiotekijä, jossa niin kuin tavallaan, jos sulla on niin GB-servio antenni tai sä saat laittaa ton antenni niin kuin tulpan oman asemassa perään, sulla tulee kauhean suuri motivaatio peräpyrsky, voisiko sanoa. No niin, se on antenna, kun Vorkki niin tuntuu, että maailma on jollain tavalla omissa käsissä. Se on sille tiimille tärkeä dimensio, mutta mikä oli ehkä vielä tärkeämpi tälle tiimille, että tässä tätä antennia suunniteltaessa Oulun yliopisto oli mukana sekä niitä sähköisessä suunnittelussa että myöskin mekaanisessa suunnittelussa. Siellä teki moni diplomityönsä ja muita asioita tämän rakennelman suhteen. Se oli ehkä se hieno niin kuin yhteys tähän yliopistoon ja tähän opetusympäristöön. Täytyy muistaa, että silloin kun tämmöisille putkiantenneille ja muille, niin se löytyy kaikennäköisiä ohjelmistoja, millä ne on helppo suunnitella ja tehdä. Silloin kun rakenteet on tämmöisiä elementtien suhteen, niin kaikki on sitten mekaanista suunnittelua tai sähköistä suunnittelua tai viritystä on. Sillä ei ole mitään välttämättä suuria apuvälineitä ja se on kauhean vaikeaa. Tämä oli se päivä, kun testielementtiä nostettiin. Yhtä elementtiä nostettiin 40 metriä, kun ne haluttiin yksinä kappaleena virittää. Tuossa haluttiin korostaa vain, että se kuva ei aina oikeita mittasuhteita. Jos se nyt Lexus pystyy ajamaan sen maskun sisältä, niin mitattiin, että Fiat Punto niin pystyy ajamaan tuon maskan profiilin sisällä. Se oli niin iso. Se ei silloin ehkä näyttänyt, kun se oli siellä yläilmoissa niin iso. Joka tapauksessa sillä kyllä oli omat parametrinsä. Täytyy muistaa, että se oli iso rakennelma, 60 tonnia se paino ja se oli aika iso hintalappa. Se oli vain yksi tavoite tietysti toimia, tuoda iloa käyttäjille, mutta toinen tavoite oli se, että se pysyy siellä niin kuin loppuikänsä. Se tavoite ei valitettavasti toteutunut. Se on yhtenä näinä isona myrskyänä, niin tussahti sieltä yhtäkkiä alas. Se oli tietysti suuri takaisku radioarvoa. Siitäkin on paljon oppimista. Ehkä muutama sana siitä, kun moni on kysynyt, että mikä siinä meni niin kuin pieleen. Puhutaan nyt entisestä toiminnasta, niin kyllä se toi. Täytyy muistaa, että näillä yläpandeilla juuri tästä yökelistä ja muusta johtuen näissä taulukilpailussa, niin tämä Pohjoinen Eurooppa, nimenomaan Pohjoinen Suomi, ei ole hullumpi alue, mutta näillä alapandeilla 160 ja 80, mihin tämä oli rakennettu, niin se handicap on suuri. Kyllä me paljon saatiin se handicapia umpeen, kun tuolla antennalla niin vorkittiin siellä. Ei nyt ihan voitettu kyllä niin kuin Etelä-Suomen antenneita, ei se niin suuri ollut se ero, mutta se toi kuitenkin tämän aseman, Arkalan aseman lähelle sitä tasoa, mihin me niin kuin tähdettiin. Tämmöistä massiivista rakennetta ei voi lukita millään kohdalla paikalleen myrskyissä, vaan sen täytyy antaa mennä niin kuin tuulen mukana, niin kuin tämäkin. Ja tuulella se etsi oman suuntansa ja sitten aina kun se tuli sinne stoppariin, eli sinne pisteeseen, missä kaapeleiden takia enää voitu antaa sen pyöriä enemmän, niin automatiikka ajoi sen keskelle skaalaa. Sitten taas se meni etsi oman paikkansa tuulen mukaan. Hieno idea, näin se pitää olla tämän tapaisessa rakenteessa. Mutta täällä oli sitten yksi myrsky. Se oli myöskin niin, että sähköt meni, niin se oli akku varmistettu tämä järjestelmä. Tämä oli se yksi myrsky, jossa sähkö tuli pois niin kuin viikon verran ja se akukin meni tyhjäksi. Silloin se lukitsi itsensä eikä mennyt tuulen mukaan. Ja silloin sieltä petti yksi elementti, joka putosi yhden haruksen päälle ja se vaatui omalle paikalle tai luhistui omalle paikalle, kuka se järjestelmä.
No, tällä oli aika suuri merkitys niin Radio Arkalla niin maailmalla juuri näistä syystä, joita luettelin. Ja myöskin siitä, että Radio Arkalan niin brändi sai sellaista tunnettuvuutta ja myöskin sellaista niin kuin tähtisadetta ilmasta matkaa, voisi sanoa. Se on kuitenkin aika pienetön radiomotoripopulaatio noissa kilpailuissa, jossa saa semmoisen tunnelman aikaan, että sulla on niin isot antennit, sulla on niin isot vehkit, sulla on jotenkin erikoinen, niin voi vaan kuvitella, kun siellä jokainen sitten bandia sellaista, kun kuulee sen aseman, johon itsellä on hyvä, jolla on tunteita, niin siihen hän kaikki jää sitä sitten voittamaan. Se oli yksi elementti, jolla me rakennettiin sitä tuloskertymää täältä pohjoisesta. Tässä on näissä vietetään hiljainen hetki, koska en julkista tämän rakennelman hintaa, mutta se oli suuri. Ja sitten lopuksi, siinä ei voinut mennä sinne Arkalaan silloin, kun se luhistui. Mä voin itse kertoa, että silloin kun antenni kaatui, niin silloin täytyy pitää pari viikon tauko. Se on aika paha näkyy. Sitten lopputulema nyt näinä päivinä, kun sitä muistellaan, niin todetaan, että se oli kuitenkin 2000 euroa luotettua. Se romukauppa, joka sen haki siellä niin kontraktilla pois viimeistä ruukeja myötä, niin se maksoi 2000 euroa niistä rautaromuissa. Mutta voitolla sitten päästiin kuitenkin ihan lopuksi. Se automatiikka, mitä täällä mitataan tämmöisellä pärjäämisellä, niin se paljon liittyy siihen aseman kokonaisvaltaiseen automatiikkaan. Sitten katsotte monia amerikkalaisia radiomotoriasemia, niin siellä on purkkia purkin päälle ja tehojakaja. Se on ihan mahdoton niin kuin hallittava. Tällainen aseman sydän on kuitenkin, niin kuin me kutsutaan cockpit, eli niin kuin, vähän niin kuin lentokoneen ohjaama. Jokainen nappula ja jokainen ase pitää olla hyvin tarkkaan paikallaan. Tämä ei ole viimeinen Radio Arkalan niin kuin cockpit, mutta on kaikessa yksinkertaisuudessaan. Täytyy muistaa, että se on 11 eri antennia, joista voi kaikki mahdolliset antennit kytkeä tehonsyötön suhteen niin kuin toisiinsa ja kuunnella millä antennilla erikseen yhtä. Se on valtavan suuri automatiikka, jolla on niin kuin oma rakennuksen siellä Arkalassa, niin ne on kaikki sijoitettu. Ja se on sitä insinöörityötä ja sitä osaamista, sitä tiimiä. Ihan sama kuin Formula 1 sinänsä. Tiimiähän arvostellaan siitä, kun se ei vietä aikaa insinöörien kanssa. Joku muu viettää. Se on nyt näköjään se, missä Kimi häviää. Mutta se meidän kiltussa on ihan samanlainen juttu, että nämä meidän driverit, nämä meidän ohjaajat, niin joku niistä ei viettänyt tarpeeksi aikaa, niin nappulat ei ollut ihan omilla kohdillaan. Ja silloin aina tulee niin kuin miinuspisteet. Ja tämä kokkitti, emme yksityiskohtaisesti, se on hyvin yksinkertaisen näköinen. Ja siihen tuodaan vaan ne nappulat ja ne asiat, jotka siinä suorituksessa on tärkeää. Tämä on tietysti tärkeää, että sulla on niin noin antennit tuolla, ne on kaikki kosketusnäyttöllä, jos nappaat jotakin Japanin kohtaa, niin kaikki antennit tietyn konfiguraation mukaan menee sinne, niin kuin, sinne Japaniin. Tuolla alhaalla on myöskin keliprofiilit, ne osaa ajaa itselle tietyllä kielellä sinne jo valmiiksi, sitten harrastat vaan poikkeavia. Niin sillä poikkeavia suuntia niistä kerrosta. Ja hyvin jännä vorkki, että tämmöiseltä kosketusnäyttöiseltä operointipaneelilta, jossa kaikki on visuaalisesti hyvin esillä. Minulla sitä oli ihan omakin sarja, mutta jätämme sen nyt tähän. Se vaan kertoo siitä valtavasta työstä, mikä siellä taustalla on tehty. Nämä koakselit, jotka kertoo siitä toisesta huoneesta, joka on täynnä tämmöisiä muuntajia ja erilaisia routtereita, missä sitä RF-tää jaetaan erilaisille antenneille. Täytyy kuitenkin muistaa, että tämä idea on se, että sulla on niin kuin kaksi asemaa koko ajan käytössä. Sillä niitä ei saa nimetä A ja B, mutta yksinkertaisen vuoksi tulee sanoa niin, että sillä A-asemalla, kun lähetetään, niin B-asemalla lukko kuuntelee. Ja kun B-asema lähettää, niin se kuuntelee A-alla. Niin kuin sulla ei ole tämmöistä perinteistä workkimisessa olevaa, kun sä lähetät semmoista huilaustaukoa, vaan tässä maksimoidaan jokainen sekunti. Oikeastaan voisi sanoa, että tällä tasolla pärjääkin vaan ne ukot, jotka täydellisesti hallitsevat tämän kahden radion operoimisen. No, se vaatii tämmöistä valtavaa automatiikkaa, joka on ehkä se kaikista suurin näiden antennien ja muiden suhteen
aika se suuri, mikä Arpalassa on ollut. Kaikkihan pitää dokumentoida ja mikään ei ole niin kaupan hyllyt olevia papereita, vaan tämä on lohkopatio nyt tässä tapauksessa siitä yksinkertaisesta versiosta, joka on siellä Azoreilla. Käydäänpä huvikseen siellä Azoreilla pikavisitti, kun se nyt on tässä julistettu niin Euroopan parhaaksi paikaksi. Miten se oli siellä niin kuin toteutettu? Jokainen tietää, missä Azoreilla on Lissabonista. Puolentoista kahden tunnin lentomatkan päässä siellä keskellä Atlantia. Ollaan jo vähän niin kuin lähempänä. Mulla on tapana sanoa bandilla, kun kysyy, tulee kovin kovaa, niin missä te oikein olette, niin aina sitten korostan, että täältä näkyy tämä vapauden patsas siellä New Yorkissa, sen verran lähellä ollaan, kun ollaan Euroopassa. Tämä on niin kuin viimeinen Euroopan piste sinne Amerikan markkinoille, joka on hyvin tärkeä kilpailu on. Äsken mainitsin autoteollisuushomma, niin tämä niin kuin rakennettiin kokonaan Suomessa tämä Azoreiden asema. Jokaista kulttia myöten lähetettiin tuommassa kontissa sinne. Se oli vain alta 2 viikkoa, kun se oli kasassa siellä Azoreilla. Ei tätä ostettu mitään tätä paikallista, vaan kaikki oli tehty. Ihan niin kuin autotehdasta aikoinaan Nokian kännykkätehdasta tehtiin, että Salossa laitettiin paketti ja sitten se viikon päästä jo starttasi jossakin muualla. Sekin on omaa logistiikkaa, joka vaatii aika tavalla toimintaa. Sinne jouduttiin rakentamaan oma tie ja kaikki. Nämä tehtiin paikallisesti harjoituskoulut ja niin edelleen. Ihan yksinäinen vuoren nokalla siellä Azoreilla. Sitten saatiin tämmöinen kommandoryhmä, joka sen laittoi kaikki antelit sinne pystyyn. Se on nyt periaatteessa otettavissa alas sieltä, purettavissa taas pointtiin ja lähetettävissä johonkin muualle, niin se halutaan niin lähettää. Senkin suunnittelupuoli on äärimmäisen tarkkaan mietitty. Siinä on niin kuin omat antennipatterissa suoraan Eurooppaan, omat kiinteästi, omat Yhdysvaltoihin ja sitten keskellä masto, joka on pyörivä, jossa on 80 ja 40 piimi, jolla sitten yhdessä joko tämän Euroopan tai Amerikan piimin kanssa jaetaan sitten tehoa eri suuntiin. No 103 metriä merenpinnan yläpuolella siellä Azoreiden pohjoisrinteelle. Tässä siitä on niin kuin mini-versio siihen Arpalan juttuun nähden. Hyvin samanlainen, se on typistetty ihan tuota lähelle. Kaikki tavaran lähellä toisiaan ja sitten tämä automaatti. Sen jälkeen on tullut paljon työkaluja, joita pystytään käyttämään siinä apuna. Mutta tämä on nyt semmoinen kokpiitti, joka on niin kuin hyvin yksinkertainen, kun se näkee näin, mutta tässäkin on aika paljon sitä taustaa. Se on myöskin jollain tavalla viehättävä tuohon istahtaan, kun hän tietää, että tuosta hevosvoimia lähtee. Ja se paikka on niin kuin siellä, mistä hevosvoimia pääsee. Demarkki, nuo tehottomiit oli Azoreilla isommat linnulat käytössä jo Arkalassa. Arkalassa oli aika pieni. Ei, Arkalassa ihan sama. Kaikki on ihan sama. Nyt tullaan sitten siihen mielenkiintoisen kysymykseen, kun olen tässä puhunut aika tavalla kilpailusta. Olen yrittänyt välttää sitä kilpailuelementtiä, mutta te olette jo niin kuin rivien välistä huomannut sitä teknologiaa, miten on niin kuin, mitä on niin kuin tarvittu. Ja se kilpailu on se keihäänkärki, jolla mitataan sitä pärjäämistä. Edelleen toivottavasti mukana tässä, koska nyt mä hyppään tietylle sivuraiteille, jota me ollaan kehitetty tässä ja ollaan tuotu sitä osaamista radioamatyyrin toimintaa sinänsä. Nyt voi joku kysyä, että mitä helkkaria se, että voidaan remote-kontrollissa käyttää asemaa, niin miten se liittyy tähän radioarkaluun. Me ollaan erittäin ylpeitä niistä aikaansaannoksista, mitä täällä remonttipuolella saatiin aikaan hyvin lyhyessä ajassa. Ja tässä on ensimmäisenä kuva Tonista, joka Oulusta on Kempeleestä, joka on hänen Kempeleen asema. Hän ei ole yhtä antennia muuten Kempeleessä. Mä oon naurattu toi aurinkopaneeli juttu, kun sä siellä murehdit sitä, niin Tonilla ei ole yhtään asemaa Kempeleessä. Mutta hän ohjaa internetin yli koko Azoreiden asemaa. Kaikki sen funktiot niin toimii internetin yli. Ja menemättä nyt siihen, kuinka tärkeää on tästä eteenpäin ja nykyaikana käyttää voidaan käyttää kaukokäyttöistä asemaa tehokkaasti, niin se oli yksi radioarkalan niin kuin sivuraja.
noin yksinkertainen se on, kun tuossa esitetään ja niin kuin otsikossa sanotaan, niin Toni ensimmäisen aseman ajoi Radio Arkala -tyyppisen tulostavoitteen, niin että hän istui Kempeleessä. Ja siellä oli yhtä äijää siellä asemalla, siellä Aksarilla, hän niin kuin nakitti yli 4000 yhteyttä ilman, että kukaan niin kuin huomasikaan, että äijät ei ollutkaan siellä Arkalassa. Oli iso teknologinen saavutus meille ja siihen tarvittiin monta asiaa. Ensinnäkin radioamatöörin määräykset ja kilpailumääräykset, siellä ei ollut mitään tästä skenaariosta. Eihän siellä ollut mitään, sillä on pystytty tietyllä tavalla toteuttamaankin. Mutta koko kilpailuyhteisö oli sekaisin. Nämä eivät enää menekään sinne, ne on niin kuin kotona vaan ja ne toimii sieltä Aksorilla. Se ei ollut ihan ilmainen seikkailu, että tämä saatiin aikaan. Jokainen omalla tavallaan nautitti siitä, koska jouduttiin laitevalmistajalle ilmoittamaan, että tämä CAT-liitäntä, joka niissä tyypillisesti oli, niin se ei soveltunut tämmöisen kaukokarttijärjestelmään. Siellä oli riittävästi käskykantoja, se oli erittäin hidas, ja kun jotain webonuppia pyöritti, niin koko järjestelmä oli niin kuin friisattu. Ja Jasu oli ensimmäinen, joka tähän radioon, FT-12, niin sen teki nopean CATin niin kuin näihin tarpeisiin. Sitten vastaavasti siihen CATiin liitettiin tuolla ylhäällä tuollainen ruotsalaisten purkki, tuolta teidän naapurista, Paliksista, siellä on sellainen näppärä porukka, joka tekee niitä. Radio Arkalan osuus oli se, että niiden purkki soveltui niin kuin semmoisille radioille, jossa etupaneeli ja se takaosa on eroteltavissa. Että ne ohjasivat vain etupaneelista niitä radiofunktioita. Me otettiin niihin sitten yhteyttä, niin sanotaan, että me ei semmoisia haluta. Me halutaan niin, että teillä on sellainen purkki, joka ohjaa radion sarjaliikennettä, ohjaavasta radiosta toiseen samanlaiseen radioon. Että kun sä käännät siellä käyttöpaikalla nuppia tai painat jotain nappua, niin siellä ohjauspaikalla, että teet näin, niin siellä käyttöpaikalla tapahtuu samalla tavalla. Tämä oli aika iso historiallinen muutos, että nyt voi olla kaksi radiota, jotka niin kuin on perseeseen kiinni johdolle ja ne keskustelee toisensa kanssa. Tämä oli suuri mullistus niin kuin remonttiauttopuolella. Tämä on se ihme purkki, se on nyt valottanut maailmaa ne remonttiautot. Tänä päivänä, kun nämä katsotaan 4 vuoden jälkeen, näitä myydään 10 000 Amerikassakin ja kaikki löytää sillä applikaatioita juuri näistä häiriöistä ja muista määräyksistä johtuen, missä ei saa omia antenneja tehtyä. Ihan tämmöinen pikkuinen purkki vaan liitetään kummassakin päässä radioon, niin yhteys on niin pystyssä. Ei nyt näin yksinkertaista ole, kun laitetaan antenneita kääntämään ja kaikkia muuta automatiikkaa ohjaa, mutta silloin vaan tehdään muita remonttikanavia siihen ohjaustarkoitukseen. Ei ollut myöskään yhtään lineaarista, mitä olisi voinut ohjata suoraan niin kuin internetin yli. Silloin me valittiin tämä OMEiden partneriksi. Täällä Oulussa kehitettiin semmoinen softa, että tämä purkki, tämä pikkuinen purkki, joka liitetään suoraan niin kuin internettiin. Eli internetin kautta voi pitää yhteyttä on pikkuisen purkki, ja se pikkuinen purkki on yhteydessä on lineaariseen. Ja näin ollen sä voit kaikkia näitä lineaarisen funktioita ohjata internetin ylitse. Myöskin tuo purkki voi olla 20 metrin päässä lineaarisesta, että jos teillä emäntä niin nousee aseisiin sen häiriön kurinan takia, niin se voi viedä autotallin nurkkaan tuon lineaarisen, niin hiljaista taas kotona. Muistakaa, tämä koko teknologia jouduttiin luomaan, tämä purkki jouduttiin kehittämään, se on niin kuin suomalaista alkuperää. Se purkki näyttää nyt täältä niin kuin tietokoneen niin kuin screenillä. Eli te kun korkitte, niin teillä on tietokoneen screenillä tämmöinen purkki, on kaikki kosketusnäyttö sieltä. Noin paarit näyttää tehoa ihan niin kuin linjaa siinä. Ja tämä onkin Radio Arkalan semmoinen peruskivi, joka toteutuu oikeastaan naurattaa nyt näin 6 vuoden päästä, kun puhutaan Internet of Things. Internet of Things, niin se Radio Arkan statement, jolle radiomotori toiminnassa jokaisen purkkiin tulee oma internet-liitäntä, sen päivän niin kuin näkyy. Ja purkkeja nyt pikkuhiljaa ilmestyy koko asemalla.
monella oli, meillä oli Atsorilla paikallisella amatöörillä, niin on oma verkkonsa talossa, jossa kaikki puikut on niin liitetty, niin kuin sanoi, kotona on niin kaikki liitetty internetin kautta lisällä. Me ollaan kauhean ylpeitä tästä, siellä lukee kulmassa niin näitä Remote Innovation vai Radio Arkola. Tämä on ehkä Radio Arkola niin parhaimmillaan. Koko remote-sektori on kehittynyt tämän myötä. Ja se on nyt osa, merkittävä osa niin radioteritoimintaa. Olen siinä tämän ajan puitteissa tuli toinenkin merkittävä asia, mikä tuli niin sivutuotteena. Haluttiin kehittää tämmöinen, sen takia mä kysyin Memmolta näin ikävän kysymyksen, että miten tämä jatkoa, niin haluttiin uskoa, että täällä ei olekaan enää jatkoa sellaisena tällä radioteritoiminnan. Kaikki indikaattorit näytti siltä. Ja luotiin tämmöinen radioteritoiminta 2.0. Mä esittelen teille hyvin lyhyesti tässä. Tässä yksinkertaisesti sanotaan, että muistaa, se on hyvin puhutteleva, kun menee IR kokous, mä oonkin esittänyt, että puhutteet, että hei äijä, tai muija tässä Rallin tapauksessa, niin meillä on 20 vuotta aikaa silloin hiljaista. Silloin ei ole enää vain 20 ihmistä tämmöisessä kokouksessa, vaan voi olla vain kaksi ihmistä. Me ollaan niin laina-ajalla ja exit-strategiaa tarvitaan niin edelleen. Me ollaan niin täysin perseellämme tämän radioteritoiminnan suhteen. Melkein kaikkialla. On ihan muutama maa, joka pitää asennossa. Aika hiljainen hetki vietetään tässä. Kannattaa jonkun miettiä jotakin. Eikä vaan tulla tänne koputtelemaan nuijia. Eli me ollaan todella, katsokaa ympärillä, niin me ollaan mitään nuoria poikia tässä puhumassa toisille. No, tässä luotiin hyvin komplisoitu järjestelmä. Mä en sitä tässä ajassa pysty teille esittelemään. Mutta todettiin, että tässä sanotaan yksinkertaisesti tässä diassa, että radioamatöörien pitää mennä sinne, missä nuoret on. Ne 2-3 ukkoa, joita se karkaa tuosta ovesta, mitkä tänään tuli tänne sisälle, ne on sitten karannut. Meidän täytyy mennä sinne, missä ne nuoret on. Se on ollut semmoinen, niin kuin, jos katsotte omia alkuaikoja, niin sinne on täytynyt mennä, missä nuoret toimii ja nuoret... Mä voin tehdä tälle hyvinkin dramaattisen jutun siitä, niin kuinka paljon nuoria tulee sinne kellariin. Kellarikohtiin, niin ammattilikellot tyypilliset ja juuret polttaa, niin kuin sanotaan kuvatusti piippua. Siinä ei ole yhtään nuorta. Siinä ei ole mitään houkuttelevaa nuorille meidän toiminnassa tänä päivänä. No, siinä todettiin, että sinne pitäisi mennä, missä nuoret on. Kyllä me nyt jokainen tiedetään jo tähän päivän mennessä, missä ne nuoret on tänä päivänä. No, idea oli, että sinne pitää viedä niin ammattilitoiminnan esittely sinne internettiin, niin siellä pitää näyttää, mitä se on, niin siellä pitää voida jo toimia, siellä pitää saada lisenssi, siellä pitää saada. Joku sanoi, että sitten tämä uusi nousu alkaa, kun muro tuota purkin kyljestä saa itselleen leikata radioamatöörin lisenssi. Muroaskin reunasta, kun tulee se lisenssi, niin silloin uusi nousu alkaa. Tämä kuvastaa sitä, että ei saa olla kauhean suuria barriereja tai kynnyksiä, että pääsee tähän mukaan. No, tämä oli erittäin mielenkiintoinen projekti. Mä esittelen sen muutamalla kuvalla. Siellä voi luoda oman hahmonsa tuonne virtuaalimaailmaan. Ja sitten siellä on täydellinen radioamatööritoiminta, simulaattori siellä virtuaalimaailmassa. Se on luotu ja sitä on kehitetty yhdessä tämmöisen ruotsalaisen kaverin kanssa, joka loi semmoisen virtuaaliradion. Tämä projekti tehtiin Oulun yliopiston kanssa. Me käytettiin erittäin paljon nuoria kohderyhmiä ja me luotiin kuvaa, mitkä on ne asiat, mihin me teoriassa voidaan saada nuoret innostumaan tässä meidän harrastuksessa. Mä en nyt käydä näitä läpi, mutta on tietysti liikuttava, ettei jokaisen ymmärtää, että tuossa attractions, siinä piirakassa on ne, mihin me teoriassa voidaan saada ihmiset innostumaan. Tämä piirakkakin on kuullut näillä radioamatöörien liitoilla niin hakusessa. Me ei saa ajatella, mihin ne nuoret tässä loppujen lopuksi voisi kiinnostua. No, siinä ne on sitten monellakin tavalla. Tästä voisi pitää oman esitelmän, mutta hypätään vaan todetaan, että tämä oli sitä pohjatyötä, jota otettiin nuorten kanssa tekemään. Ja siellä on se, halusin tämän vielä ottaa, koska moni on edelleen lähdössä odottamassa, että nuoria niin meidän ovesta sisään. Meidän täytyy oppia nuorilta. Me ei voida mennä nuorille kertomaan harrastuksessa. Tällainen 180 asteen häiriö, niin meillä on jokaisella jollakin tasolla omassa päässä.
tämä on, jos joku haluaa lukea, niin tämä Oulun yliopiston kanssa tehty white paper on meidän nettisivulla. Siellä niin kuin kerrotaan, miten tämmöinen uusi radiomateriaaliammattiluokka luodaan ja miten siitä sitten saadaan ihmiset siirtymään tähän perinteiseen radiomateriaalihommaan. Siellä oli muuten jäljellä erityisesti sulle hallituksen teknisen jäsenä, niin kysytti, mikä meillä on se, sitä otti päiväkausi mietti, mikä on se attraction, joka siellä viime kädessä meitä saatte nuoria tulemaan, niin meillä jää kuitenkin vaan käteen tämä radiospektri. Ja se on hyvä, että se jää käteen. Sitten kun sitäkään ei tarvittaisi enää, niin se on aika vaikea, kun radiomateriaalit ovat sellaisia, jotka ei toimi enää radiossa vaan. Mutta se jäi on, se radiospektri on se johtava homma. No, tämmöisiä muutamia, mitä huomaatte, niin innovaatioita on se, että se ajateltiin, että virtuaalimaailmassa, joilla on kaikilla myöskin tämmöiset DX-klusterit siellä, ne jahtaa niin kuin DX:iä siellä virtuaalimaailmassa tänäkin päivänä, ihan niin kuin me reaalimaailmassa. Niin, me kehitettiin tämmöinen, jota jo Jasulle esiteltiinkin, että meillä on niin kuin kaksi klusteria. On siinä vierekkäin, ne radioamateurit rullaa klusterilla ja sitten virtuaalimaailma rullaa klusterilla. Me voidaan niin kuin tehdä interaktiivisesti, voidaan hypätä radioilla sinne virtuaalimaailmaan puhumaan niiden tulevien amatöörien kanssa. Kun taas sitten tässä voi tapahtua tämmöistä vuorovaikutusta. Se voisi olla semmoinen, että jokainen radioamateuri ottaa 3 virtuaaliradioamateuria, on niiden elveri. Tässä tämä DX-klusteri on se, missä hypätään toisesta maailmasta toiseen. Tämä oli ajatus, että Jassu tämmöisen ensimmäisen paneelin, etupaneelin tekee niin kuin softalla, sitten se tulee niin kuin hardware, Ukko saa ensimmäisen niin remonttikäyttöisen paneelin ja sitten viime kautta tulee tänne meidän spektriksi. Tulee se radioosa perseelle kiinni. Ensin softa, etupaneeli, remonttina ja sitten viimeisenä tämä radioosa kiinni. Tämä on aika jo komplisoitu tämä esitelmä, mutta te varmaan saatte sen idean siihen. Roottoriboksit oli suunniteltu niin, että me käännetään biisiä ihan niin kuin me käännetään normaalisti. Me kutsutaan CQ-Aasia siellä virtuaalimaailmassa, niin nämä keltaiset Aasian IP-osoitteet meitä kutsuu siellä. Se oli aika jännä todeta, että niillä on niillä virtuaali-ihmisillä on kuitenkin tiettyä identiteettiä, jolloin me voidaan jopa biimiä käyttää siellä. Ja siellä nämä rakennettiin kaikki. Tuossa oli tuon kuvan sen takia, kun siellä haluat itse asiassa oman avataarin, sun pitää oman tukkakin luoda muodin mukaan. Oli yksi esitelmä Amerikassa, oli niin helvetin kiire, että muuta unohtu tukkakin siinä kahakassa. Mä olin silloin Kaljuna esiinnyt yhdessä kokouksessa, missä me myytiin tätä ideaa amerikkalaisiin. No, tukka nyt voi unohtua, jos ei muuta unohtu. Mutta nämä asemat oli siellä hyvin vähän samantyyppisiä kuin Radio Arkalankin asema. Näitä pystyttiin siellä virtuaalimaailmassa hyödyntämään. Ja toimii näillä asemilla ihan samalla tavalla kuin oikeassakin maailmassa. Toi sitä tunnelmaa ja antennit kääntyy ja mielellä. Siinä on 8-äänisen ylpeänä. Ylpeänä oman antenninsa ympärillä. Ja se voi juoksennella siellä virtuaalimaailmassa antennilta toiselle kiivetin mastojen mielellä. Nyt ollaan ymmärtänyt sen rajamailla, muistakaa tässä esille, niin kohta palataan taas niin kuin oikealle tasolle. Siellä virtuaalimaailmassa, missä näitä yhteyksiä pidetään. Siellä on paljon kivoja juttuja, mitä nuoriso harrastaa ja haluaa tänä päivänä. Siellä on niin kuin, teillä on ehkä yllättävää, että nuoriso haluaa rakentaa oman radionsa. Ja siellä pystyy tekemään esimerkiksi oman radionsa. Siellä on tämmöisiä palikoita, mitkä tässäkin näkyy. Niin näitä eri värisiä palikoita. Sä voit luoda panna niitä eri järjestyksiä, laittaa skooppeja, antenni. Kääntöboksia ja niin edelleen. Mä muistutan edelleen teille, että me ollaan nyt siellä virtuaalimaailmassa, siellä missä ne nuoret on ja siellä missä päästään ääneen heti ilman pätevyystutkintoja ja niin edelleen. Mutta on simuloida radiomateriaalitoimintaa niin kuin se on. No, tähän simulaattoriin on rakennettu reaaliaikaiset kelit. 6BG antoi tämän oman ohjelmiston sinne, se on integroitu niin, että nämä virtuaaliradiot ja virtuaalibandit käyttäytyy millillään samalla tavalla kuin oikeatkin kelit. Siellä on QSP, siellä on häiriöitä, siellä on kaikki. Silloin jos tulee oikein pakko pitää yhteyden, voi nappulasta kääntää kelit pois ja
ja tota noin puhua niinku skypellä kavereille, se on oikein asia. Sitten jos haluaa oikein niinku itseään kiduttaa, niin pannaan taas tota häiriöt päälle ja tota ja puhuesteita vähän pelien tietysti. Mutta tää on simulaattori, muistakaa. Ja tää on nämä parametrit, mitä mä teille kerron, ne on kaikki sitä, mitä me tehdään joka päivä. Ja tähän pääsee tähän simulaattorin käsiksi, ihan niinku lentosimulaattori. Kielijutussa meillä on tehty. Tämä on paljon paremmat kieliymmärtämiskirjat kuin oikeassa radiaattorimaailmassa. Paljon, paljon paremmat. Tämä oli sitten, todettiin sitä, että virtuaalimaailmassa kannattaa tehdä kanssa T-Expeditionia. Mä olin ensimmäinen, joka sitten lähti Atsoreille ja pystytin sinne virtuaaliradiaattoriasemaan. Ja oli kauheat niin kuin kysymyt siellä virtuaalimaailmassa, kun kaikki voitti uutemaan Atsoreille. Mä tämän oikeastaan laitan sen takia vähän niin kuin Orlillekin muistutuksessa, että se virtuaalimaailmassa, kun olet luonut itsellesi tämmöisen QSL-kortin, joka on tavallisen QSL-kortin näköinen, se virtuaalimaailma generoi sen tämmöisen datarivin. Ja sitten kun sä klikkaat sitä, niin se on siellä vastapuolen ruudulla saman tien. Mistä te keskustelette hetken kanssa, kun kumpikin vaihto QSL:ää, siellä yhteyden aikaan. Se portti muodosti joku, että onpas teillä mukavia sisäjärviä siellä Atsoreilla. Tuonne minäkin haluaisin joskus katselemaan noita sisäjärviä. Onko siellä kalaa mahdollisesti? Tämä koko kontentti muuttuu tästä radiaattoritoiminnasta hyvin paljon ihmisläheisemmäksi, monipuolisemmaksi, kun sä, sä lähdet tämän portin niin kuin instaan. No, tämä oli vain esimerkiksi Atsoreiden ensimmäistä virtuaali-expeditionista. Se oli ihan samanlainen kuin normaalitiviespedissä, niin siellä vartittiin kauheasti jäseniä kutsuja, jotka ne oli innossa. Ei ole yhtä innossa kuin mekin ollaan, kun pidetään harvitsemaan yhteydessä. Tämä oli jännä, kun mä puhuin virtuaalimaailmassa tuollaisen VP2 kanssa. Siellä on bandit kanssa, niin mä en tiedä, 80-luvulla se oli hienoa, vartti VP2, niin siellä äijän kanssa. Siinä se näyttää, että se järjestelmä täyttää sen datarivin siihen ja vaihdetaan 5 sekunnissa QSL-kortteja, ja ne on tietysti voidaan kortit ihan samanlaisia kuin ennenkin. Ja niin kuin näet, kelit oli sen verran huonot virtuaalikin, että 5 äijät polonne antoi. Ja loppuyhteydessä tuli vähän enemmän asia, niin pantiin kelit pois päältä ja puhuttiin niin kuin Skypessä kanssa. Alkoi olla aika hiljaista katsomassa. No, tätä kokeiltiin myöskin täällä Suomessa ensimmäistä kertaa, niin kuin tässä jotain tapahtumassa. Niin, että täällä oli kauhean määrä niitä nuoria, niin niillä oli yksi huone tuolla Virroilla, jossa ne kaikki oli siinä huoneessa, siinä oli dataverkko, ja ne kilpaili sitten vorkkimaan näitä virtuaaliasemia ympäri maailmaa. Ne oli kaikki nuoria, joilla ei ollut mitään kokemusta, ja mitattiin sitä tunnelmaa. Niin kyllä se oli semmoinen tunnelma, kun se tuolla virtuaalisesti vorkkista kontisteista on sama kuin meillä tässä maailmassa. Mutta mikä oli onnellisinta, että ennen mitään kelejä kaivannut sieltä. Heillä oli kauhea pailutti siellä joka suuntaan, erilaisia asemia tuli. Ne sai kaiken irti tästä ilman, että niillä oli radioita tai niillä oli antenneita tai niillä oli kelejä. Tämä on esimerkki siitä, että jos nuoret laitatte simuloidusti tähän mukaan, niin suurin vaara on se, että ne kaipaavat meidän radiospektriä. Ja se onkin ainoa, mikä on haaste tässä näissä vehkeissä, mitä on luotu. Kun oli ikimuistuttava kilpailu Euroopan yhteisö, EU, muuten maksatun kilpailu myös. Sekin on uusi finanssi, kun nuoria on järjestäytyneesti ja korkealla teknologialla tuodaan tätä esille, niin on uusia rahoituspaikkoja. No niin, mä olen tuntiin suurin piirtein käytänyt tätä, että olen viimeinen slide tämän. Mä tein justiin tuossa lähtiäisessä, koska päätettiin tämä Radio Arkalan tarina sillä tavalla, että päätettiin kokouttaa koko joukko sinne Atsoreille ja käyttää tätä viimeistä teknologiaa sillä tavalla hyväksen, että me aletaankin tässä, voisiko sanoa, suurimmassa kilpailuluokassa, multiluokassa, käyttäen uutta teknologiaa. Siis semmoisessa luokassa, jossa joka bandilla on oma asema. Se on se kuninkuusluokka, joka tyypillisesti vaatii monta hehtaaria maata ja kauheasti antennitoiminnan. Niin meillä oli
tuolla seinällä käytettiin näitä duplexereita ja filtreitä. Meillä oli vain yksi antenni. Yksi antenni soitti niin kuin Amerikkaan päin. Yksi kolmeelementtinen, kolmen bandin biini. Näillä nykyaikaisilla teknologiaratkaisuilla kaikki asemat syötti teonsa sen saman biimiin. Kaikki kuunteli sillä samalla biimillä ilman, että ne kuuli niistä muista lähettävistä asemista yhtään mitään. Eli me loppujen lyötiin tämmöinen mammuttijärjestelmä siihen pieneen koppiin siellä Azureilla, että uutta teknologiaa käyttäen niin, että me oltiin mukana yhtäkkiä tässä mammuttimultiluokassa. Me oltiin ihan hiljaa, kun me päätettiin, että tämä saattaa lauata kuin vieteriukku, me ei mainostettu mitään, koska tämä oli semmoinen teknologinen kokeilu. Se on muuten vasemmalla onne nykyiset Euroopan ennätyksen. Mutta oli ilo kirjoittaa tämä otsikko. Se täytyy kuitenkin muistaa, että siinä multiluokassa on 30-40 vuoden historia, jossa on valtavat eurooppalaiset asemat ollut mukana näiden monien vastoihin. Tällä yksinkertaisella teknologialla, tällä ajattelutavalla, mitä se on tuolla, petrattiin sitä olemassa olevaa Euroopan ennätystä 80% ja sattumalla voitettiin sivutuotteena koko maailmankin vielä. Tämä vaan kertoo siitä, että tätä teknologiaa, kun sitä käyttää hyväksi ja oikealla tavalla, niin sielläkin on tullut uusia tarpeita. Meidän täytyy tietysti itse varmistaa, että me jotenkin eletään siinä maailmassa mukana, jossa nuoret on jo luonnostaan mukana. Nämä on suuria haasteita edessä, niin jos pitää pystyä elämään. No kaikkein radioarkalassakaan aina onnistu, täytyy sanoa, että tässä on yksi sellainen epäonnistumisen hetki tuolla arkalassa. Olen käyttänyt oman aikani, kiitos mielenkiinnosta ja palaamme asioihin.